Sanna Marinin omituisten toimintatapojen lista saa jatkoa, kun tänään selvisi, että keskustalaista elinkeinoministeri Mika Lintilää ei ole kutsuttu mukaan valmistelemaan Suomen exit-strategiaa koronavirusrajoituksista, josta hallitus neuvottelee tänään 7. huhtikuuta. Lintilä kertoi Ylen Aamussa, ettei tiedä hallituksen exit-strategiasta mitään ja että valmistelu on ollut valtioneuvostossa ja sosiaali- ja terveysministeriön kansliassa. On uskomatonta, että Marin jättää yrityksistä ja matkailusta vastaavan ministerin strategian suunnittelun ulkopuolelle. No me viime viikolla käytiin ensimmäinen versio, joka oli hyvin raaka versio tästä exit-strategiasta läpi. Ja käytiin keskustelua ja palaute ja sen jälkeen on jatkovalmistelua ollut, mutta itse asiassa en tiedä siitä mitään, koska valmistelu on ollut tuolla valtioneuvoston kansliassa ja sosiaali- ja terveysministeriössä ja käsittääkseni kansliapäälliköllä virkamiestasolla, mutta varsinaisesti esimerkiksi meillä elinkeinoministeriössä tämä strategia ei ollut käsittelyssä. Myös keskustan entinen puheenjohtaja ja pääministeri Mari Kiviniemi kommentoi asiaa näin. Tämä on kyllä niin järkyttävän huonoa hallintoa, että entinen OECD:n apulaispääsihteeri ei saa happea. Hallinnon kehittäminen kuului silloin vastuualueisiin. Rajoitusten aiheuttama PK-yritysten ahdinkoa kuvaa hyvin Suomen Yrittäjien maaliskuun lopulla teettämä Gallup, jonka mukaan yrityksensä ajamista alas suunnittelee 12% yrityksistä, eli noin 35 000 yritystä. Onko niin, että Lintilä edustaa väärää puoluetta? Keskusta lähti Aisan kannattajaksi vasemmistolle ja näyttää, että sellaisena sitä myös kohdellaan. Toivottavasti keskustan johto tajuaa virheensä ja löytää selkärankansa, koska tuskin kovin moni keskustan äänestäjistä on tyytyväisiä hallituksen toimintaan. Voi olla, että keskusta on 2 vuoden päästä eduskuntavaaleissa alle 10% puolue, jos se jatkaa nykyisessä hallituksessa. Keskustasta puheen ollen Annika Saarikko kertoi Paasikiviseuran tilaisuudessa tiistaina 6. huhtikuuta olevansa huolissaan EU:n kehityksen suunnasta ja Suomen EU-politiikasta. Hän myös sanoi, että hänen ja keskustan näkemys on selvä. Unionista ei pidä kehittää velkaunionia. Yksittäisillä päätöksillä ei myöskään pidä hivuttaa varkain integraatiota syvemmälle. Mutta juurihan tätä EU ja Suomen hallitus näyttää olevan keskustan tuolla tekemässä. Kuulostaa äänestäjien hämäämiseltä tai sitten Saarikolle on iskenyt dementia, koska keskusta ei tietääkseni ole vielä lähtenyt hallituksesta. Hallituksen huono lainvalmistelu on myös puhuttanut paljon perustuslakivaliokunnan tyrmätessä Marinin suunnittelemat liikkumisrajoitukset. Ihmetystä on aiheuttanut, kuinka hallitus, eli käytännössä Sanna Marin, on jättänyt lainvalmistelun tason puolustamisen oikeuskansleri Pöystille, joka piti asiasta tiedotustilaisuuden tiistaina 6.4. Kokoomuslainen lakimies ja kaupunginvaltuutettu Otto Meri kommentoi asiaa näin. Tilanne on absurdi. Pöysti on mediassa puolustautumassa huonoa lainvalmistelua koskevilta syytöksiltä, vaikka vastaamassa pitäisi olla Marinin. Hallitus kantaa vastuun lainvalmistelusta ja pääministeri hallituksen toiminnasta. Marinin toiminta näyttää vastuunpakoilulta. Kokoomuksen kansanedustaja ja pormestariehdokas Helsingissä Juhana Vartiainen vastasi tähän näin. Kyllä, voi myös palauttaa mieliin murskakritiikin Sipilän hallituksen lainvalmistelua kohtaan. Yrittikö Sipilä vierittää syyn oikeuskanslerille? Ei todellakaan. Saa nähdä, millaisia malliesimerkkejä johtamisesta ja hyvästä hallintotavasta Marinin hallitus taas huomenna antaa kansalaisten iloksi.